hirvein hampaattuna läsken on täällä nyt testissä. Joku tämmöinen tuttitikkari. En tiedä yhtään, tässä ei mitään merkkiä juurikaan ole. Tai ulkomaan kieltä tuolla on Liettuasta ilmeisesti. Mutta otetaanpas tuttitikkari sieltä testiin. Vähän semmoiselta sandysanelta maistuu, mitä joulusin on. Eikö tuoksuu? No, kokeillaanpas, maistuuko. Joo, ihan sandysanen niin makuistakin. Hyvin sokeripitoista, mutta ei tämä olekaan huono ole. Maun puolesta kyllä voisi antaa tälle 3,5/5. Noin. Muuten tämmöinen ruoka ei olisi liian hirveellistä. Niin otetaan pieni kotisimo. Tekivä se hyvää. Noin, olkaahan kunnolla kaikki. Se on morjes.